Morjesta YouTube ja mun kanavani tilaajat. Nyt oli sun unboxausvideota taas, tää on toinen unboxausvideo. Ja mä tiedänkin kyllä mitä tässä paketissa on. Mutta mä näytän sen nyt teille. Mä avasin tämän paketin jo valmiiksi. Tää on helpompi avata. Muovit on päällä vielä, mä en tarvi viittiä niitä nyt tässä ottaa irti. Näkyy kyllä ilman niitäkin, että Pikkupojat DVD, jossa pääosissa on Vesa-Matti Loiri, Simo Salminen ja Svere Pasanen. Loistava komedia leffa, johon on nämä kolme kyseistä herraa näyttelee sellaisia pikkupoikia mukamas nimeltään Make, Kake ja Väke. Ja ne on siellä niiden perheen kesämökillä, johon sitten tapahtuu kaikenlaista yhtä jos toista hauskaa leffaa ja tapahtumaa. Ja en mä nyt ole tätä kattonut tätä leffaa siis vuosikausi, en mä muista tästä kuin joitakin juttuja tätä. Mä ajattelin tänään sitten katsoa, että tosi hyvä leffa on, että suosittelen kaikille tätä. Huutonetistä tämä löytyi halvalla, että siellä varmaan on halvalla näitä vielä myynnissä. Että kyllähän tää on parhaimmistoa, minä Vesa-Matti Loiri esiintyy. Eipä tässä sen kummempia, nyt oli tämmönen lyhkäsempi unboxausvideo, että kuunnelkaa heviä, niin on mieli leviä.